Martti Haukea, back in action voisi sanoa. Sulla puolitoista kuukautta vierähti lasaretissa, niin kuinka pitkä veteistä tuo aika oli? No kyllä se oli pitkä aika, mutta saatiin hyvin tehtyä hommat ja nyt on ihan täydessä kunnossa taas ja ei siinä mielessä ole mitään huolta, että pystyy jatkamaan normaalisti. Interin heikko ajanjakso oikeastaan alkoi siitä, kun se loukkaantui. Tämä loukkaantuminen tapahtui Ilves-matsissa, niin onko nyt semmoinen aika kääntää kurssi taas Ilves-matsissa? No, nyt on se aika. Että haluttiin tehdä se jo tuolla Oulussa, mutta aika karmiva tulos tuli. Ja nyt oikeastaan ainoa, mitä lähdetään hakemaan, on voitto ja sitä kautta sitten saada hyvä itseluottamus kohti loppukautta ja hakea semmoinen hyvä voittoputki loppuun vielä. Semmoinen yksi kliseinen kysymys, että kuinka raastavaa se oli katsoa just sivusta, kun oma joukko ei suoriudu ihan parhaan mahdollisella tavalla kentällä? Se oli aika kauheeta, että itselläkin niin kun, aina kun on loukkaantunut, niin on raskasta. Ja sitten vielä kun näkee, että joukkue kärsii siinä ympärillä, niin se tekee siitä vielä paljon vaikeampaa. Ja pukukopissa on vähän aina semmoinen fiilis, että voiko hymyillä. Ja sitten kuitenkin itselläkin se loukkaantuminen siinä, niin se teki siitä vielä vaikeampaa. Ilveksellä on tapahtunut nyt tällä viikolla muutos. Päävalmentaja Jarkkovi sivuun, kakkosvalmentaja Toni Köpi Kallio tilalle. Niin minkälaisen aspektin tämmöinen tuo, että vastustajajoukkue tulee niin sanotusti tuoreen coachin alaisuudessa pelaamaan? No tavallaan tuoreen coach, että se on siellä ollut yhtä kauan kuin Jallukin, ehkä vähän pidempään Ilveksen organisaatiossa vielä. Ja kyllähän se aina usein antaa semmoisen piristysruiskeen joukkueelle. En sitten tiedä, mitä se tässä tapauksessa tekee. Toivotaan, että ei anna, mutta sitä ei ikinä tiedä. Niin sä oot vanha Ilves-pelaaja, niin kuinka tuttu tuo Kallion filosofia ja valmennustyyli on sulle? No sanotaan, että erittäin tuttu. Että oikeastaan jo ennen kuin edustusjoukkueeseen nousin, niin Toni Kallio toimi talenttivalmentajana. Oli hänen alaisuudessaan siinä jo ja oikeastaan todella tuttu kaveri. Ja veikkaan, että ei kauheasti nähdä Jallun aikaa muutosta. Välttämättä pelillisesti voi olla tiettyjä pieniä juttuja, mutta suurin piirtein samaa veikkaisin. Kerro Interin omasta pelaamisesta. Kuinka kova luotto siihen on, vaikka ei ole niitä tuloksia tullut, niin eihän nyt ole lähdetty mitään radikaaleja muutoksia tekemään. Ei, ja oikeastaan alkukausi oli pelillisesti vähän haastavampaa. Et tietenkin kentät vaikutti ja kaikki muu vaikutti, mutta nyt niinku tavallaan se peli-identiteetti on ruvennut löytyä. Vielä siinä on pieniä hiottavia asioita, joita en tässä rupea paljastamaan, ettei kerrota Ilvekselle liikaa. Mutta tietyt semmoiset kuviot on tullut Oulun pelin jälkeen vielä selvemmin esille, ja nyt oikeastaan lähdetään siitä liikkeelle, että löydetään semmoinen tietynlainen aggressiivisuus siihen peliin vielä. Niin, syksy lähestyy pelimiehen kelit, lauantai-päivä, vastassa Ilves, oma kotistadion veri taas. Kai se on aika kova itseluottamus tällä nipulla lähteä sinne pelaamaan. No on todella iso itseluottamus, ei se ole missään vaiheessa hävinnyt. Joskus sitä on epäily, mutta ei se ole ikinä hävinnyt. Kiitos Mara. Kiitos.